Ja me tehdään nyt myrkytetty korkeahaaste osa 2. Kun tuli yli 10 likää, tuli 50 tilaa, niin suuret onnittelut niille ja tilatkaa ja laittakaa kello päälle, mutta no niin, aloitetaan. Mä teen ton eka, eli mä näytän se. No joo, siinäkin. Mä otan kyllä sitten. Kyllä mä otan ton. Joo, nyt soitat. Valmis. Juu. Sitten, eli mä otan eka, ei please. Mä otan tän. Oliko se myrkytetty? Ei oo. Noi, ota sää. Ei ole myrkytetty. Nyt mä otan. Ei sitä myrkytä. Oliko? Ei myrkytetty. Nyt sä otat. Ei ole myrkytetty. Nyt mä otan. Oliko? Ei ole myrkytetty. Menee pienemmäksi. Ei ollut. Tää, oliko? Ei oo. Yes. Nyt saatat. Ei ollut. Nyt mä otan. Oliks tää? Ei. Ei. Jos meillä on sama. Ei. Ei ollut. Meillä oli sama. Eli tasapeli tuli. No me tehdään osa 3. Jos me saadaan 10 likeä tähän. Mutta moikka.